Se olisi kyllä kovaa vauhtia Emil Helanderillekin. On jo, Max. Näin tuntevat töppöset allaan tämän radan pinnan Oulussa ja päästään vauhtiin. Emil Helander olympialaisten aikaan Jesheimissä ennätys tällä matkalla uusille luvuille. 7:54:85 ja siinä ehkä nyt sellainen aika, mitä Helander tässä voisi lähteä parantelemaan. Jos tavoiteaika, mitä kun Viljola tässä vauhdittajana paikan ottaa, niin tähtää jopa 7:40, niin sehän tietäisi aivan vietävää ennätysparannusta Helanderille. Jesheimissä se Helanderin juoksu alku oli rauhallinen ja jos ennätystä mietitään, niin ehkä aavistuksen turhan rauhallinen. Joten jos tässä kovaa vedetään niin kuin Viljola on luvannut tuon tonnin vetää 2:35, niin se ehkä saattelisi hieman tasaisemmalla vauhdinjaolla vielä Helanderin ja muutkin nämä juoksijat sitten parempiin loppuaikoihin. Joo, 62 sekuntia suunnilleen oli tuo eka kierros ja se on aikalaista 7:45 vauhtia, niin hyvä lähtö ainakin tähän kisaan. Ja siellä nähdään Keronen ottaa paikan tuosta pääryhmästä. Pikkusen siinä on Kauppisella vaikeuksia pysyä tuossa ryhmässä. Ei ehkä tähän aivan kärkirummutukseen lähdenyt mukaan. Katsotaan, kun saadaan toi 800 metrin väliaika tuolta takasuoran päästä, että ollaanko vielä hyvässä tai sopivassa vauhdissa. Kyllä vauhti on pysynyt erinomaisesti. 204 oli 800 metriä, 7:45 loppuaikaa. Joten miehet ovat siinä vauhdissa, mikä heille on tänne annettu. Oak Helfen espanjalainen ei tähän kilpailuun lähde mukaan. Ja siinä nähdään Thomas Van Oppen, joka aiemmin tahkosi NCAA:ssä, eli tuolla Yhdysvaltojen yliopistosarjoissa, nimenomaan tonni vitosta, mutta nyt sitten mukana tällä 3 tonnin sileällä matkalla, joka ei siis arvokisa juoksu ole, 2:36, joten Viljolalle semmoinen juttu, mitä toi pitikin tehdä. Kyllä, hoiti kyllä hommansa niin kuin pitikin. Ja nyt siellä on Van Oppen vetämässä. Nyt tulee sitten se kriittinen kohta, kun Jänis hyppää sivuun, että miten siellä sitten vetohaluja porukalla riittää. Siinä taustalla nähdään numerolla 1 Yhdysvaltain Cooper Teary. Oli Yhdysvaltain olympiakarsinoissa finaalissa tonni vitosella ja 5 tonnilla juoksi 12. On NCAA:n mestari 5 tonnilta useamman vuoden takaa. Ja oli mukana Budapestissa tonni vitosen alkuerissä MM-kisoissa. Sellainen mies siinä tällä hetkellä kakkospaikalla, johon Van Oppen belgialainenkin vilkuilee, että olisiko vetohommia, olisiko vetohaluja. Valentin Soka, urugualainen 8:50 juoksija, huikuilee siinä tämän joukon jatkeena. Joo, vielä pysyy hyvin toi 62 sekuntia, tuli toi kierros ilman Jänistä, että se lupaa ihan hyvä, että saatiin pidettyä ainakin toi eka kierros hyvin vauhtia. Se on 4 miestä nyt erottautumassa muista siinä. Vide Botolin slovenialainen pikkuisen oli kärkylä, mutta näyttää siltä, että ei vauhti riitä tämän nelivaljakon menoon. Rohkeasti Helander siinä mukana. On. Ja Helanderin, jos tässä mietitään sitä loppuaikaa, niin paperillahan tämän pitäisi olla ylivauhtia, mutta näin on mies siinä mukana. Kyllä. Joo, 10 sekuntia kovempaa kuin ennätys. Thierry ottaa kärkipaikan. Valentin Soka Emil Helanderin kanssa 4 miehen kärkiporukassa.
63,6 oli nyt viimeisen kierros. Aavistuksen putos, mutta ei mitenkään radikaalisti vielä. Yli puolivälissä siis ollaan jo tätä kilpailua ja 4 miestä vetää. On kyllä Thierry ottanut sinänsä ratin käteensä ihan tukevalla otteella. Toivotaan, että Helanderi pysyy nyt tässä seuraavat pari kierrosta. Ne tulee olemaan aika kriittisiä sitten. Et pahoja kierroksia nää just ennen kuin se tulee se ihan kisan loppu sitten eteen. Aika hyvin pysynyt vieläkin, 5.13 oli 2 tonnin väliaika, niin vieläkin ollaan kuitenkin varmasti 7.50 alle vauhissa. Joo, 2.37 kilometrin vauhti. Kyllä jos toi vauhti pysyy, niin ennätys paukkuu ihan selkeästi, mutta... Vähän, onko Helanderilla pikkasen vaikeuksia tässä kohtaa pysyä tuossa mukana? Toivottavasti vielä jaksaisi. No ei se ainakaan helppoa. Ei varmasti, että sen verran kovaa vauhtia nyt on. Pikkasen tulee hajurakoa lisää. Thierry vetää, Van Oppenen seuraa. Valentin Soka. Ja mentiin pikkasen kovempaa. Ihmekkä, että siinä Emilillä alkaa tekemään tiukkaa. Tämä oli melkein pari sekuntia nopeampi tämä kierros mitä edellinen. Mutta ei Emilin vauhti mitenkään romahtanut. Että kyllähän vielä aika hyvää tahtia tulee tuossa. Vaikka onkin tullut se vajaa 10 metriä tuohon kärkiryhmään. Sokakin on niittänyt mainetta 5 tonnilla, 10 tonnilla ja 3 tonnia on harvinainen matka hänelle. Hän on tuossa 3 kärjessä mukana ja edelleen Helander, kyllähän tuossa eroa tulee, mutta toivottavasti juoksu pysyy nyt kasassa. Kyllä, se on nyt siitä kiinni, että jos oikein pahasti iskee hapot tässä kohtaa, niin sitten voi olla hankala viimeinen kierros, mutta toivotaan, että vielä riittäisi sen verran energiaa, että pystyisi taistelemaan ja uskon kyllä, että on ennätyksiä vielä Emilillä tässä kohtaa mahdollisuuksia. Kierrosluku vartija on virittänyt tauluun numeron 1. Ja soittaa nämä 3 miestä nyt viimeiselle kierrokselle. Ja Helander tässä näin viimeiselle kierrokselle, kun monen 6.48 juostu. Hyvät mahdollisuudet Emilillä tästä, josta ennätys. Nyt pitää vain jaksaa taistella. 7.54.85. Emil Helander, iso lahjakkuus suomalaisessa kestävyysjuoksussa. On tällä hetkellä takasuoralla noin 30 metriä, 40 metriä kärkeä perässä ja 2 kauppa tästä on muodostamassa. Cooper Thierry vai Thomas Van Oppen. Thierryn veto näyttää sen verran rullaavalta, että Thierry on tulossa tässä tämän kilpailun voittoon. 50 metriä jäljellä Thierryllä. Ja hän jättää Van Oppenin kyllä selvästi taakseen ja aika tulee olemaan siellä 7.39 pinnassa. Ja sitten 7.54 Emil Helander. Hänellä matkaa noin 40 metriä, 30 metriä. Tiukille se menee. 7.50 täynnä nyt.